Hei, minä olen Risto Huotari ja olen vastikään aloittanut työni täällä Varkauden seurakunnassa. Tämän iltahartauden aiheena on rukous. Rukous on keskustelua Jumalan kanssa hänen lähellään oloon. Se on meidän ihmisten tapa olla ja elää Jumalan kasvojen edessä. Rukous on sellainen elämänmerkki, että sitä on verrattu hengitykseen. se on yhtä luonnollinen ja välttämätön niin hengelliselle elämälle kuin hengitys meidän ruumillemme. Me voimme rukoilla omin sanoin tai vaikka laulain. Monet hengelliset laulut ja virret ovat rukouksen muotoisia, pyyntöjä Jumalalle, kiitosta, ylistystä, elämän suuruuden ihmettelyä. Mutta joskus on sellainen tilanne, että sitä ei löydä sanoja oman rukouksensa voi olla vaikkapa niin levoton olo, että sitä vain kävelee ympäriinsä, eikä saa koottua tuntemuksiaan sanoiksi. Mutta silloin koko olemuksemme on viesti Jumalalle. Voi olla, että suurten tunteiden vallassa on paljon helpompi olla vain hiljaa ja kuunnella. Me saamme muistaa, että hapuileva ja sanatonkin rukous on pyhän hengen työtä meissä, ja kääntymistä luojan elämänantajan puoleen. Itse asiassa rukous on vastausta Jumalan puhutteluun. Se on Jumalan työtä, jota hän tekee henkensä pyhän hengen välityksellä. Fredrik Wieslöf kuvaa kirjassaan Minä uskon pyhän henkeen, kuinka katuvan sydämen ensimmäinen avuton rukoushuokaus on kuin pieni kevätkukkanen, joka varovasti kurkistaa esiin routaisesta maasta. Maa sulaa enteellen uuden elämän kesää. Mutta aurinko, joka loihtii taimen esiin, on pyhä henki. Rukous ei ensi sijassa ole ihmisten toimintaa. Se on sielun vastaus Jumalan kutsuun. Jumalan, joka itse herättää ja saa aikaan tämän vastauksen. Ennen kuin sielu kolkuttaa rukouksen ovelle, on Jumala itse kolkuttanut rukoilijan ovelle. Eikä tämä koske vain ensimmäistä kertaa, jolloin sielu oppii rukoilemaan. Aina kun me rukoilemme, on pyhä henki taas kutsunut meidät siihen. Wislöf kirjoittaa, aurinko on saanut pienen kukkasen versomaan maasta, mutta joka aamu, niin kauan kuin kukkanen herää, tekevät aurinko ja valo taas ihmetyönsä. Aurinko herättää kukkasen unesta, Auringon paisteessa terälehdet avautuvat kohti päivänvaloa ja auringon säteet virtaavat avautuneeseen kukkaan. Pyhä henki herättää sielun aina uudelleen rukoilemaan. Ei kukka herätä aurinkoa, vaan aurinko herättää kukaan. Ei sielu kutsu pyhää henkeä, vaan pyhä henki kutsuu sielua. Jos pyhä henki ei yhä uudelleen herättäisi sielua rukoilemaan, se jatkaisi untaan yön pimeydessä. Pyhä henki rukoilee koko ajan puolestamme. Silloin kun emme osaa tai jaksa rukoilla, saamme turvautua siihen, että Pyhä henki rukoilee meidän puolestamme. Pyhä henki vaikuttaa rukouksemme toisellakin tavalla. Henki on tulkkina Jumalan istuimen edessä. Apostoli Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen kahdeksannessa luvussa. Myös henki auttaa meitä, jotka olemme heikkoja. Emmehän tiedä, miten meidän tulisi rukoilla, että rukoilisimme oikein. Henki itse kuitenkin puhuu meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Ja hän, joka tutkii sydämme, tietää, mitä henki tarkoittaa. Sillä henki puhuu Jumalan tahdon mukaisesti pyhien puolesta. Kun rukoilemme, emme aina ole tietoisia omista tarpeistamme. Sitä voi joskus olla hyvin vaikeaa myöntää itselleen ainakin silloin, kun sitä rukouksessa hartaasti pyytää sellaista, minkä ei tiedä olevan itselleen vahingoksi. Mutta on hyvä, että kun me emme tiedä, mikä on meille hyväksi, tulee pyhä henki avuksi huokauksineen. Hän rukoilee Jumalan tahdon mukaisesti pyhien puolesta. Meidän onni on, että meidän vajavaiset rukouksemme hukkuvat pyhän hengen väkevään huokaukseen. Jumala on luvannut kuulla kaikki rukouksemme, mutta hän ei kuitenkaan vastaa aina meidän toiveidemme mukaan. Vastausta voi joutua odottamaan niin, että vasta pitkän ajan päästä huomaa, että Jumala todella vastasi rukoukseen, mutta ei niin kuin sitä itse oli miettinyt rukoillessaan. Jumala tietää meitä paremmin, mikä meille on tärkeää. Jumalan tahtoa ei kuitenkaan aina ole helppo ymmärtää tai hyväksyä. Joskus Jumala vastaa rukoukseen lähettämällä toisen ihmisen rukoilijan tueksi. Myös meidän on oltava valmiit olemaan sillä tavoin Jumalan käytettävissä, auttamassa kun huomaamme toisen tarvitsevan tukea. Rukoilemme kohta yhdessä isä meidän rukouksen, johon Jeesus tiivisti, opetuksensa rukouksesta. Kun rukoilemme Jeesuksen opettamin sanoin, pyydämme Jumalan tahdon mukaisia asioita. Me tunnustamme, että Jumala tietää, mikä on meille hyväksi ja mitä todella tarvitsemme. Lähestymme häntä hänen lapsenaan. Voimme luottaa siihen, että Jumala kuulee meitä ja pitää huolen meidän elämästämme. Isä meidän, joka olet taivaissa pyhitetty olkoon sinun nimesi tulkoon sinun valtakuntasi tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi niin kuin mekin anteeksi annamme niille jotka ovat meitä vastaan rikkoneet äläkä saata meitä kiusaukseen vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Oikein hyvää viikonloppua sinulle.